tässä? No, mä vaan löysin ton pyörän ja sit mä ajoin. No vitsi, teitsi vetää meitsi mettäs, meitsi vetää sillä pyörilöitä. Jätkä tulee tuolta vaan yhtäkkiä keuli meitsi ohi. Mutta se on, that's it! Mä otan sut fightiin. Miika! Miika? Miika. Siis, tunneksä mut? Joo, sä oot Miika. No, Muutamat meistä. saat kertoa jos lisää mulle, koska mä oon vissiin menettänyt muistini. Mä en muista mitään. Ja. No, sä oot Miika. Julian Miika. Eikä me vissiin tapellutkaan. Joo, se video käy koulua. Menkäämme. Loppuun asti. Loppuun asti taistellaan! Sitten nuolee! Eikö Antti tulla! Ai näin. Sitten. No mä säädän vielä. Laita vähän alemmas. No ei, mut kun mä oon vähän Aleksia pitempi, niin se pitää olla niinku tälleen. No et sä nyt, ei se No nyt mä oon varma. No niin nyt se on varma. No niin nyt se on. No niin äläpä. Zoomaksi. No tästä on hyvä matsku. No kun se kaatui. Ei se pitänyt kaatua oikeesti. Hei! Ei se haittaa, jos se kaatuu. Tulee vaan paremmin. Miltä meni? Näin, kato tänne linssiin. Mitkä ovat? Vai mitkä ne oli? Mitä kuuluu? Kuka käskee? Miten meni? Me onnistuttiin, me ollaan vihollisia. Vihdoinkin toi onnistui. Ajoin aika monta kertaa. Niin, että meikähän ajoi tosi hyvin ja toisin mokaili koko ajan ja sitten tää kameramies kanssa. Tulipa harjoiteltua droppaamista, jees. Sun pitää mennä kiven juokseen vaanimaan. Yes! Au! Tuun kantapää. Oh! Niin!
Joo, joo. Mä oikein. Keuli! Ai nyt tää hyppää. Tää hyppää lueteen tohon tielle. Niin käsipäälle. Matti, tää on video siitä, miten me tutustuttiin. Niin. Tuo jo. Häh? Tuo jo. Vielä.